aika ajoin, niin siinä saapi harjoitella. Ei taida kerätä. Kerkeä justiin ja justiin 10 minuutista. No saattaa se nyt kyllä, eihän tuo 6 kilometriä. Kyllähän nyt on pakko 10 minuutissa kerätä parikin aikakierrosta ai. Ei mulla näy toi pituus tossa ollenkaan. Joo, ei se siinä näy. No, nyt se näkyy. 6,8 kilometriä on radan pituus. No juu juu. Nyt pitää vaan tosta 2 heti joukkoa. 2 minuuttia 12 radan. Tuo. Mitä nää on? GT3? Niin, tai Porsche GT3 RS. Joo joo, kyllä. No niin, katsotaan kenellä aina laittaa. Mikko pääsi aina ekanen radalle, kun se tuota... Otit täällä eka. Ha, no jonkun sisässä. Näyttää varmaan hauskalta. Minun sisässä. Näyttää hauskalta. Okei. Otit lähti eri auton. Aa, niinpä muuten onkin. No, antaa niitten mennä sit omaa kilpaa. Tässä ei oo pitoja nyt kyllä lainkaan. Ajatko mistä kuvakulmasta? Ratin takka. Joo, niin minäkin. En tiedä, lähti vikurrattelemaan ihan hulluna tuossa suoraan. Hui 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 hui, eihän tämä pysähykkää mihinkään. Ei näköjään. Tämmöstähän se olisi, jos lähtis ajamaan oikeesti tämmöisellä. Niin. Ilman luista estoni. Tuollahan nimittäin näkyy luistoeston kuvake kyllä tuolla mittarissa mulla on. Ja ABS. Onkohan ne niinku päällä vai pois? Minä en näe semmosia lukoja. Apsi on... Apsi on... Aha. Apsi on aina toiminnassa. Joo, täällä ei paskaks tää. Tää meni jo paskaks tää auto ihan. Ei voi enää oikeastaan ratin takaa ajaa. Hienosti roikkuu puskurit sun, rempsottaa kaikki levällä. Ajettiin tätä rattaa silloin niillä formuloilla. Herranen aika, että eihän tämä pysähdy mihinkään. Kuinka aikaisin tällä pitää aloittaa jarruttamiin? Todella aikaisin näköjään. Minnekä kaistalle sä oot menossa? En minä tiedä, kun tää pyörii ihan. En uskalla tulla, kun yksi pyörii tossa. Ai, siinä oli muuttu. Minä annan suosiolla tuon pottilaaman mennä. Siinä on hirveä laama potteja, annetaan niitten mennä ohi, niin saapii ajettua sen aikakierroksen ilman, että nuo on päälle tulossa. Mäpä haen uuden auton varikolta, ei tosta tuu mitään. Lämmittelykierrokseen on mennyt yli 3 minuuttia. No, katsotaan, jos saisi jonkunlaisen aikakierroksen kassaa. Tässä ei kerkeä kyllä kuin 1 tai 2 aikakierrosta tehdä. Jos olisi osannut aijaa tuon ensimmäisen kierroksen, olisi voinut 3 aikakierrosta kereitä. Sitä kun aina kattoo formulaviikonloppuna, kun ne ajaa tämmöisellä koppiaatolla, niin mitenkä se on niin vaikeen näköistä se ajaminen, mutta sitä vertoo formuulle, kun ei sitä oo sitä pittoa eikä downforceen. Tämähän lähtee suoralla heittelehtimään. No joo, kyllä. Niin varmaan näin. Ei saisi kaasuttaa. Aha, ja kanttariin ei näköjään pidä ajaa, se sitten heittää auto. Oho. Tässä ei ole luistimesta ole. Ei tässä ole, apsit tässä taittaa olla. Ainakin vilikuttaa tuo valo.
Luistoesto varmaan jostakin nappulasta saisi varmaan päälle, joka olisi ihan hyvä kyllä. Sikaani. Joo, ei pysähtynyt, ei. Todella hissutelle on ajanut, mutta on pysynyt radalla. Oho, meni vähän ylikovaa taas. Sikaan niin jarruttaa heti, kun se tulee näkyviin ja... Joo. Aika rajuutin. No jarru on niin varovasti tehtävä, että... No. Enhän tota hävinnyt koko 12 sekuntia paalupajasta. Paalupajasta. Paalupajan ajasta. On niin pitkä rata, että nyt kun mä annoin sen pottisumaan mennä ohi, niin mä oon saanut ajaa täällä täysin yksin, että en näe missä kartalla. Joo, 11. 13. Nyt nousen kyllä ehkä tällä kierroksella. Vieläkö saa ajaa yhden kierroksen? Niin, olisiko sen tämän saanut ajaa, mutta en mä nyt sitten.